tiedä miltä se tuntuu, kun karhu puree käsivärjestä. Jos ei ihan täysillä. Jos ensin näin pistää niin kuin vähän karotina ja sitten pysy. Mutta miten tämä saatiin saaliiksi? Ne oli multialla. Siellä oltiin karhumetällä ja tuli tieto, että siellä Naruskolla päin olisi karhun jälkiä. No minähän ajoin sitten sinne ja oltiin siinä Naruskan koululla yötä ja aamulla lähdettiin sitten jahtiin. Kierrettiin justiin se, mikä varpuoivas oli, niin siellä päin semmoinen lenkki ja takas tullessa, niin sitten alkoi haukku. Se oli semmoista katkonaista ja kiljuvaa se haukku, vähän outoa. Meillä oli kaksi koiraa hakemassa, niin se toinen koira kuuli, että se toinen aloitti, niin se lähti vauhdilla sinne menemään sitä haukkua kohti. Mutta se oli jotain 1,5 kilometrin päässä ainakin se haukku, niin se alkoi puolessa välissä haukkumaan sitten se uroskoira. Ja se lähti tulemaan niin kuin meitä kohti ja siitä hirvisonni meni. Koira meni sen perässä se uros, mutta se narttu jatkoi siellä sitä paikasta toiseen siirtymistä ja sitten se pysähtyi paikalle. Ja siitä oli semmoinen kilometri autolle ja siellä oli porukkaa autolla, niin soitettiin, että pankahan kahvit tippumaan tai tulelle, että me tullaan kanssa sinne, että katsotaan sitten myöhemmin, että mitä se haukkuu. Saatiin ne kahvit juotua, niin se yhtäkkiä siirtyikin sille samalle maalle se haukku. Yhtäkkiä sitten kiljasi koira pahasti ja loppui se haukku. Me siitä nuutiolta äkkiä justiin niin avorivissä 3-4 miestä siihen rintamana niin vastaan sitä haukkua. Niin koira tuli sieltä vähän semmoisena selkään saaneen näköisenä pois. Ja se tuli niin kaveria kohti, niin minä, että otapa kiinni, että mikä sillä on, kun se vähän niin kuin noin pyyhkäsi aina käpälällä naamaansa ja oli sillä pälyilevä. Se oli tuosta halakin sillä nokkavarsi ja huuli. Ja me sitä koitettiin usuttaa sitten takaisin, niin ei se halunnut lähteä. Soitin sitten velipojalle Kuusamoa, jolla oli se Juuso, Eraspo ja Juuso koira, jolla oli useampia karhuja ammuttu. Että tämmöinen tilanne täällä, että tuohan Juuso tänne. Siinähän meni siksi kauan, kun se oli jo iltapäivä, kun se tapahtui, niin se oli vasta 7 lopulla silloin siellä paikalla. Mentiin, niin siellä oli taas niitä paikallisia miehiä. Niin minä, että menkää sinne vyöhykkeen pintaan passiin, että ei ne ollut kiinnostuneita, ne halusi pyytää omikseen. Ja me lähdettiin siitä sen velipojan kanssa, ja Juuso oli, ja sitten Eraspo ja Elmo se toinen. Lähdettiin sitä paikkaa kohti, missä se mantaa löi naamaan. Juuso aloitti haukun ja niin se meni se toinenkin koira siihen ja se lähti siirtymään heti niin itää kohti sinne passiketjua. Mutta sinne oli sen verran matka, että me ei kuultu haukkua eikä etes sitä laukausta, kun oli semmoinen tuulinen ilma. Se Elmo omistaja, että kaveri pääsi ampumaan isoa karhua, että se tuli koirien kanssa siihen passiin. No me mentiin sitten sinne ampumapaikalle ja se haukku kuului semmoisen 6-7 sammetin päästä. Se oli sinne mennyt ja pysähtyi sinne. Mutta sattuiko siellä jotakin sitten koirilla keskenään, kun oli uroksia kumpikin, niin se Elmo tuli sitten niin kuin kesken pois sieltä. Vai saiko se sitten tämä karhu sitä säikäytettyä? Pari tuntia odotettiin ja sehän tuli perhana pimiä sitten. Siinä suunniteltiin sitä, että jätetäänkö se yöksi sinne vai mitä, mutta kun se pysyi niin hyvin paikallaan, niin päätettiin, että mennään katsomaan, että lopetettavahan se on, jos se on haavakko tai jos se ei ole pahasti haavoittunut, niin sehän lähtee ja menee Venäjälle. Käveltiin, lamppu oli mulla kädessä ja kaksi kaveria mukana. Ihan sellaan ääntä pitäen, että ei yritettykään hiipiä. Ja päästiin niin lähelle, että koira näkyi lampun valossa ja koiran silmät. Ja mentiin lähemmäs, niin se nähti, että se haukku ja näppäsi kiinni ja hyppäsi pois. Tätä oli niin ovella, että se ei kuule kattonut siihen valoon. Toisia silmiä ei nähty. No me mentiin lähemmäs ja minä nousin semmoiselle mättäille, oliko parikymmentä metriä matkaa. Minä, että jo nyt on kumma, että ei sitä nähdä. Nousin
semmoiselle mättäälle ja näytin valovani. Se silloin niin jostakin kolosta hyppäsi ylös ja kiilu toiset silmät ja liikkuvat vilikkaasti. Ja pojat kun rupesi sihtaamaan sitä, niin se oli semmoinen sateinen yö 12 kello illalla. Ne ei nähnyt niistä kiikareista mitään. Se lähti niin poispäin meistä ja kääntyi vain mettäojan suojassa, kun pääsi lepikon takaa, niin yhtäkkiä ympäri. Ja minä, että nyt se tulee. Ja silmät tuli kiitolaukkaa kohti. Ja minä näytin valoa ja ootin, että koska se kajahtaa. Kajahtihan se, kun se löi multa sen lampun käjestä, mutta samassa kajahti kiväärikin. Ja lamppu lensi käjestä ja kello oli lähtenyt käjestä. Siinäpä sitä oltiin. Se otti minua tästä kalavosesta kiinni ja reutuutti siitä. Paiskas maahan ja vaihtoi tästä kurvotteen hauislihaksesta läpi ja tästä nivelistä. Käsihän meni melkein poikki, kun 75 milliä syvälle työnsi vihreän viivottimen tohtori siihen jälkeen. Siitä pyöritteli minua ja otti tästä paistista kiinni seuraavaksi. Ja minä olin siellä alla ja Markku, se velipoika, niin sanoi, että hän niin taivaan kajoa vasten näki sen persepää, että se oli ylhäällä, niin hän, että minä olen siellä alla, että hän ampuu niin ristiselkään sitä. Ja se 375 laukesi siitä, siinä, kun se pietti minua tuosta paistista. Hyvin sitä räytti sekin, kun 300 metristä ampui. Tuli hiljasta ja se rysähti minun päälle tuo karhu ja minä lähdin kömpimään sieltä alta pois, niin se otti kumikengän terästä kiinni ja veti alle, sai, että älä äijä lähde vielä mihinkin. Ja seuraavaksi se otti tästä. Muistan selvästi, tuossa kuuluu semmoinen kolo. Kun se lähti torahammas menemään polovinivelle. Mutta minä oikein riuhtasin sitä irti, niin muistanko se, kun muljahti ulkopuolelle ja se painoi tuosta läpi. Molemmat torahampaat. Niin silloin jäi semmoinen tunne, että jalka meni poikki. Minä pojille huusin, että nyt on kiire tai käy huonosti. Taas kajahti 375. Se velttona retkahti minun päälle ja semmoinen lujen rotina kuului vaan, kun leuvat aukesi ja pieni tärinä, että se ei sen kummempia kuolinkohdistuksia siinä ole. Semmoinen.